Salonen paukauttaa 8. tämän kauden ja 60. pääsarjamaalinsa 1-0. Saastamoisen hyvä keskitys löytää Kinnusen, jonka Vallenius yrittää kaataa. Turha toivo ja keskitys Tarkkiolle. Ja siellä on ja Kuusisi johti puhtaasti 2-0 ensimmäisen puoliajan jälkeen. Jarolla oli toisella puoliajalla puhti päällä. Kuusisin tyytyessä lähes kävelytahtiin. Kuvio, Kumpuniemi, Jeremenko, Halonen, jälleen Jeremenko ja lopuksi Lindholm tuo tulosta. Tilanne 2-1. Ja vain 2 minuuttia myöhemmin Jaro tulee jälleen. Piskuinen Kumpuniemi syöttää. Ja Lindholm tekee toisen maalinsa rovion selän taakse. Ja Kuusisi oli yllätetty ja pisteet jaettiin tuloksella 2-2. Minkälaisena pettymyksenä pidät tätä toista puoliaikaa? Kyllä todella suurena pettymyksenä, koska ensimmäisellä puolella joukkue pelasi sillä tasolla, minkä se osaa, mutta ajattelin itse, että ehkä dynamoottori rupesi painaa jaloissa, mutta toinen puoliaika oli todella huono. Eli siellähän suoraan sanoen käveltiin verrattuna ensimmäiseen. No kyllä näin oli jo, että ensimmäinen puoliaika oli hyvää peliä ja meidän olisi pitänyt ehkä pystyä silloin tekemään jopa useampi maali. Ehkä myöskin pari paikkaa vielä toisella puolella, mutta kerta kaikkiaan tällaista ei saa tapahtua. Ensi sunnuntain pitää löytyä aivan eri tahti. Runsaat 5000 katsoja seurasi Helsingin pallokentällä HJK:n ja Jatsin välistä kamppailua. Rami Rantanen antaa hyvän syötön Ismo Liukselle, joka pyörittää Koskikangaksen sivuun ja järjestää Pasi Tauriaiselle tekopaikan. 28-vuotis syntymäpäiviä viettänyt Tauriainen tekee kauden 8. maalinsa. Ensimmäinen puoliaika päättyy myös HJK:n johtolukemiin. Jatsin pelintekijä Jarmo Alatensio syöttää nyt hyvin Saku Laaksoselle, mutta tämän aikeet jäivät puolitiehen. Pallo menee takatolpalta ohi, eikä Luis Antonio ehdi tilanteeseen. Kesken Jatsi voimakasta hallintaa HJK:n Heliin ja Suokonautio alustavat joukkueelleen maalitilaisuuden. Tauriainen puskee ja Suokonautio ehtii vielä viimeistelemään HJK:n toisen maalin. Jatsin panostaessa hyökkäykseen avautuu Vanhalalle vielä avopaikka, mutta tolppa pelastaa Jatsin takaiskulta. Syntymäpäiväsankari Pasi Tauriainen pohjusti HJK:n 2-0 voiton, kuten oli aamulla suunnitellutkin. No kyllähän tämä oli semmoinen synkkäri, niin kuin me perheen kanssa suunniteltiin, että isä alkoi soitti eilen ja sanoi, että heitä pari koppaa, niin siinähän sulla on syntymäpäivällä hajaa tarpeeksi. No, yksi riittää mulle. Niin ja koko joukkueelle? Ja koko joukkueelle, kyllä. Millä tavalla näit tuon tilanteen? Ismo Liushan otti hyvin Jatsin puolustuksen siitä pois ja siitä oli varmasti helppo sitten tuikata pallo Koivistoisen taakse. Kyllä, se tuli niin nopeeta se tilanne. Ispihän veivasi se ihan nakkikioskelle sen kaveri siinä nurkalla ja antoi suoraan mulle. Mä olin ihan vapaana siinä, että ei siinä mitään vaikeutta sinänsä ollut laittaa sisällistä. Me tiedetään, että Haka on hyvässä vireessä ja kuitenkin rohkea peli on tänään se, joka ratkaisee. Cup-voitto tuli jo. Ottaako nousia myöskin liigamestaruuden? Nousia ottaa joka tapauksessa mitalin. Kovin rohkeata peliä ei Myllykoski ainakaan aluksi esittänyt, vaikka se muutaman tilanteen Olli Huttusen maalille järjestikin. Tässä maalia juonivat Jukka Turunen ja Mauri Keskitalo, mutta tulos jää laihaksi. Niinpä pääosaan nousevat hakalaiset, jotka viime peleissä ovat vieneet lähes joukkuetta kuin joukkuetta. Pallo pelataan ylös Tommi Kautoselle, joka jatkaa kärkeä Juha Lahtiselle. 1-0 lukemat syntyvät, kun ottelua on pelattu 39 minuuttia. Ja 3 minuuttia edellisestä Lahtinen on asialla jälleen. Yhteispeli toisen kärjen Sami Ristilän kanssa tuottaa tulosta. Maalin tekee Ristilä, kun maalivahti Birjukov on pelattu ulos. Meillä on niin kova henki tällä hetkellä, että musta tuntuu, että meitä on vaikea voittaa kenen tahansa tällä hetkellä. Että entä oma peli? No, tuntuu kulkeva ihan kivasti. Ja toisella puoliajalla tahti jatkuu samanlaisena. Haka luo tilanteita toisensa jälkeen ja paremmalla viimeistelyllä lukemat voisivat olla aivan toisenlaiset. Hakan tilannetta järjestelevät Sami Ristilä ja Jussi Nuorela. Syöttö löytää Juha Lahtisen, jonka kauden 14 osuma sinetöi Hakalle 3-0 voiton. Se on takaisku MyPan mestaruushaaveille. Jos taistelumestaruudesta on tiukkaa, voidaan samaa sanoa taistelusta liigassa pysymisestä. Kuopiossa kotijoukkue Kuopion Palloseura
aloitti maalitehtailun. Ensimmäistä puoliaikaa käyty 27 minuuttia. Maalintekijänä Markku Raatikainen. Toisella puoliajalla Mika Grönin syötöstä Harri Ylönen vapaaseen maalintekopaikkaan eikä erehdy. 2-0. Harri Korhosen uurastus tuottaa tulosta. Mainio syöttö ja nyt Mika Grön maalintekijänä jo 3-0. Oulu tekee ottelun viimeisen maalin. Vesa Tauriainen viimeistelee 3-1, mutta Oulu putoaa sarjassa viimeiseksi. Sarjajumbo Mikkeli matkusti pohjoiseen hakemaan tärkeitä lisäpisteitä, mutta kylmää vettä tuli niskaan, kun Vasili Karataajev 16 peliminuutin jälkeen viimeisteli 1-0 kotijoukkueelle. 8 minuuttia myöhemmin Jukka Ruhanen tasoittaa, tilanne 1-1. Ja mainiossa syysvireessä oleva Mikkeli jatkoi vyörytystä kohti Ropsin maalia. Harri Saarelman keskityksestä George Lawrence 2-1. Mikkeli johtaa ja lisää johtoaan 6 minuuttia myöhemmin. Tällä kertaa Lawrence syöttäjänä ja Antti-Pekka Nikula viimeistelijänä. 3-1 johto Mikkelille. Toisen puolen alussa Juha Karvinen tekee joukkueelleen jo 4. täysosuman ja voitto alkaa häämöttää. Loppunumeroiksi viimeistelee Berinchnikov rangaistuspotkusta. Mikkeli voittaa Rovaniemellä 4-2. Turussa tehtiin vain 1 täysosuma. Vierelevä Ilves sai rangaistuspotkun, kun ensimmäistä puoliaikaa oli pelattu 34 minuuttia. Ja rangaistuspilkulta Miika Juntunen varmistaa.